Apinaa koijataan, apinaa pumpataan, apinaa koijataan, apinaa pumpataan. Mitäs siihen tiedotteeseen sitten laitettaisiin, mikä lehdistölle laitetaan? No, itse tapahtuman nimi tietysti ja sitten kerrotaan tää, että tää ei suuntaudu ketään vastaan millään tavalla. Ja muutenkin nyt pikkasen sitä voisin korostaa, että on ihan hupimielisestä jutusta kysymys, ei mistään kauhean vakavasta. Mutta tietysti siinä on, voisi siihen samaan kuitenkin kirjoittaa sen, että tasa-arvoa tässä haetaan niin kuin ihan yhtä lailla meidän osalta. Koska tämä on jäänyt nyt nämä tavalliset perhearvot vähän enempi pois näkyvistä. Kokonaan valitettavasti. No niin, no käytännössä kokonaan joo. Onko sulla paljon ideoita, millaisia plakatteja voitaisiin mukaan ottaa? Tai juliste on varmaan vähän väärä sana, mutta jotain pikkusia mietelauseita voisi olla. Ja paidat tietysti jotkut päälle. Ja... Paidat päälle ja sitten tietysti niin megafoni täytyy hankkia sinne. Voidaan siinä keskustella ja kertoa tapahtumasta. Ja sitten tietysti tämmönen, että yksi iso kyltti, että perhearvot kunniaan ja seis homosaatiolle. Voisi olla yksi, koska se on ihan hauska. Niin, sinällään. Sitten ei nyt luulisi kauhean monen loukkaantuvan. Toivottavasti ei. Se on niin kuin, no kyllä sitten joku aina pahoittaa. Ei ole tarkoitus. Ei ole tarkoitus nimenomaan. Joo, mä irtisataotteesta ryhmän perusti sen takia, että mun 3 vanha poika sanoi, että homo isi ja salkkareita oli vahingossa päässyt äitinsä kanssa kattoon ja sitten tämmönen heti tarttui sieltä, että vitutti suoraan sanottuna alussa, mutta sitten jälkeenpäin vaan hymyilytti. No kyllähän nyt jos hetero sanotaan homoksi, niin vaikka tietysti ei pieni poika varmaan ymmärtänyt mitä sanoo, mutta Koijataan, apinaa pumpataan, apinaa koijataan, apinaa pumpataan.